Marraskuussa 1939 käytiin talvisotaa edeltävien neuvotteluiden toinen ja kolmas kierros, josta tämä jälkimmäinen jäi sitten viimeiseksi. Neuvostoliitto esitti Suomelle koko joukon vaatimuksia, ja jos niitä arvioi Suomen näkökulmasta, niin voisi sanoa, että nämä olivat lähinnä kohtuuttomia, mahdottomia ja vaarallisia. Kohtuuttomia siinä mielessä, että Neuvostoliitto suuremman oikeudella vaati itselleen jotain, mikä lainsäädännön näkökulmasta ei sille kuulunut. Neuvostoliittohan oli marraskuun ensimmäisten neuvotteluiden jälkeen, alkaen 3. päivä marraskuuta, jo suoraan, ei niin verhoillusti aloittanut Suomen uhkailun. Ja myöskin huomionarvoissa on se, ja mitä suomalaiset korostivat, että Suomen ja Neuvostoliiton suhteethan oli järjestetty jo sopimusteknisesti, ja uusilla sopimuksilla tätä voitiin täydentää, mutta vanhat olisivat voimassa, siis tärkeimpänä solmittu hyökkäämättömyyssopimus sekä tietystikin sitten Tarton rauha, jossa Suomen rajat oli tunnustettu. Osa vaatimuksista oli puolestaan sitten mahdottomia, ja mahdottomalla tarkoitan tässä sitä, että Suomessa ei ollut sellaista poliittista tahtoa kompromissiin ja luovutuksiin. Nämä tahot, jotka vastustivat Suomessa alueiden luovuttamista Neuvostoliitolle, tyypillisesti vetosivat Suomen lainsäädäntöä, että tällainen alueiden luovuttaminen olisi laitonta. Mutta siis Suomesta puuttui poliittinen tahto tehdä rajatarkistuksia, mutta huomioarvoissa on se, että kyse ei ollut mistään niin kuin yksimielisyydestä. Eli esimerkiksi kun Neuvostoliitto oli jo alkuvuonna 1939 lähestynyt Suomea Molotov-Ribbentrop-sopimusta edeltävässä todellisuudessa ja esittänyt silloin vaatimuksia, niin mitä tulee vaikkapa Suomenlahden saareen, niin Mannerheim oli sitä mieltä, että nämä olisi ihan mahdollistakin siirtää Neuvostoliiton haltuun, koska tilanne mahdollisessa sodassa oli siinä sitten mukana Neuvostoliitto-Saksa tai Neuvostoliitto ja Saksa, niin Suomella olisi suuria vaikeuksia näiden saarten puolustamisessa ja se voisi olla jopa mahdotontakin. Mutta poliittinen tahto ja yleinen mielipide olivat sitä mieltä, että merkittäviin rajakorjauksiin ei voida ryhtyä. Ja kolmantena olivat sitten nämä vaaralliset vaatimukset, eli vaatimukset, jotka olisivat asettaneet Suomen puolustamisen edellytykset vaakalaudalle. Mutta tarkastellaanpa sitten näitä vaatimuksia ja avataan sitten hiukan sitä, että miten näihin puolin ja toisin sitten suhtauduttiin. Neuvottelut Moskovassa olivat myös Neuvostoliitolle tärkeät. Sehän oli ryhtynyt rakentamaan turvallisuusvyöhykettä tai puskuria länsirajalle, saanut Puolasta siivun jaettua sen Saksan kanssa ja lokakuuhun mennessä sai sitten painostettua Latvian, Liettua ja Viron hyväksymään puna-armeijan saapumisen. No, Suomen neuvottelut eivät kuitenkaan olleet nopeasti ohi, mutta se painoarvo, minkä Moskova niille antoi, siitä kertoo hyvin se, että Stalin osallistui näihin neuvotteluihin useita kertoja ja suomalaisten kuvausten perusteella oli myöskin erittäin perehtynyt asioiden yksityiskohtiin. Tarkastellaanpa ensimmäisenä Karjalan kannasta aluetta, joka oli monelta osin erittäin tärkeä ja jossa rajan kulkulinjalla oli suuri merkitys niin Neuvostoliitolle kuin Suomellekin. Karjalan kannaksen osalta Neuvostoliiton vaatimukset voi oikeastaan typistää kahteen. Se halusi siellä rajakorjauksia sekä suomalaisten puolustuslinnoitteiden purkamista. Näitä rajakorjauksia Neuvostoliitto perusteli sillä, että tämä raja, mikä Tarton rauhassa oli solmittu, kulki sietämättömän läheltä Leningradin eli Pietarin aluetta. Tämä rajahan oli oikeastaan niin lähellä, että se oli lähestulkoon tykistön kaltaman päässä ja oikeastaan Pietarin tai eli Leningradin esikaupunkialueet olivat. Tätä Neuvostoliitto piti aivan sietämättömänä seikkana ja toisaalta sitten tietystikin tässä sitten samalla painostettiin Suomea hyväksymään se, että Karjalan kannaksen linnoitteet pitäisi purkaa. Suomalaisesta näkökulmasta katsottuna tilanne oli sellainen, että heti itsenäisyyden alkumetreillä Suomessa oltiin tiedostettu se ja arvioitu jälkiviisaasti aivan oikein, että jos sota idän ja lännen välillä tulee, niin tämä Karjalan kannaksen kautta tapahtuva hyökkäys
tulee olemaan yksi painopisteistä. Karjalan kannas oli Suomen lukko Suomen puolustuksessa ja sen linnoitustyöt alkoivat jo 20-luvulla, mutta kuten hyvin tyypillistä on, niin koska sellaista akuuttia uhkaa ei ollut, niin yleensä oli sitten niitä tärkeämpiä projekteja, rahaa ei koskaan ollut liikaa, niin nämä Karjalan kannaksen linnoitukset olivat aika lailla kesken vielä 39 alkuvuonna, ja todenteolla sitten linnoitustyöt lähtivät uuteen vauhtiin sitten kesäkuussa 39, kun niitä alettiin toteuttaa vapaaehtoisvoimin, ja sitten myöhemmässä vaiheessa puolustusvoimat sitten jatkoi tätä. Mutta tämä Suomen puolustuksen kannalta tosiaan Karjalan kannas oli kriittinen, ja myöskin se, että Suomi nojasi puolustuksessaan siihen, että alkuvaiheessa voitaisiin vetäytyä ja sitten olisi vahvasti linnoitettu puolustus syvemmällä niin kaukana Neuvostoliiton rajasta, että Neuvostoliitto ei sieltä omalta puoleltaan esimerkiksi tykistöllä voisi heti alkuun ampua, ja toisaalta olisi sitä syvyyttä puolustuksessa, jolla voitaisiin niin vihollista hidastaa ja heikentää, ja myöskin sitten tämä, että hyödynnettäisiin puolustuksessa näitä maantieteellisiä seikkoja ja tekijöitä. Mutta tämä Neuvostoliiton vaatimus, minkä se esitti heti neuvotteluiden alkuvaiheessa, mikä tässä on tämä 14. päivä lokakuuta esitetyt vaatimukset, niin tämä kerralla olisi sitten ohittanut merkittävä osa näistä Suomen puolustuslinnoitteista ja avannut reitin sitten tuota Viipuriin. Ja tosiaan tässä puolustuksessa on huomioitava se, että sen ohella, että tämä vaatimus olisi tosiaan yhdistänyt sitten tai ylittänyt nämä vanhat puolustuslinnoitteet suurelta osin, niin siirtynyt raja olisi sitten taas mahdollistanut, että useiden 10 kilometrien päähän siitä niin pystyttiin tykistöllä iskemään. Eli Suomen puolustus nojasi siihen syvyyteen. Tämä rajavaatimus olisi myös maantieteellisesti muuttanut tilanteen todella paljon hankalammaksi. Neuvostoliitto tuli sitten vähän vastaan näissä vaatimuksissaan ja suostui vetäisemään tuota rajaa hiukan kauemmaksi kulkeen, mutta Suomen näkökulmasta sitten se alkuperäinen ajatus oli ollut, että pieni korjaus. Tämä näyttää naurettavalle jossakin mielessä tässä suuressa kokonaisuudessa, mutta tämähän nimenomaan nyt vastasi siihen, että jos tämä rajakorjaus olisi tehty, niin ei sillä Suomella omalta puolelta olisi ollut enää mahdollisuuksia iskeä tykistöllä Leningradin kaupunkia vastaan. Ja hiukan siihen sitten lisättiin toisessa tarjouksessa, oltiin valmiita antamaan periksi, mutta nämä periksi antamiset, mihin Suomi oli valmis suostumaan, niin nämä perustuvat nimenomaan siihen, että voidaan luopua sellaisista asemista, jotka sen Neuvostoliiton kannalta olivat kaikkein tukalimmat, eli mahdollisuus iskeä Pietaria eli Leningradia vastaan suoraan Suomen puolelta, ja toisaalta voitiin vähän tinkiä siitä puolustuksen syvyydestä, ja tässä näemme hyvin myöskin sellaiselta alueelta, jonka puolustaminen taas Suomellekin siinä konfliktitilanteessa olisi ollut vaikeaa. Tämä Neuvostoliiton kainalossa oikeastaan tämä Terijoen alue, mikä tässä näin oli. Mutta kovin kaukana nämä olivat, ja Suomi ei ollut valmis suostumaan siihen, että raja olisi korjattu niin paljon, että siinä olisi mennyt puolustusmahdollisuudet, raja olisi korjattu niin paljon, että olisi Neuvostoliitto päässyt rajan siirrolla merkittävän osan linnoitteista ohi, ja toisaalta sitten myöskin Suomen puolustusvalmiuden alasajo Karjalan kannaksella oli kiitos ei asia. Neuvostoliitto toisinti Suomenlahden osalta sitten vanhat vaatimukset, jotka olivat tulleet esille 38 niin sanotussa Jartsevin neuvotteluissa, että Suomenlahden saarille Neuvostoliitto haluaa jalansijan. Tämähän nyt eli eri tilanteissa sitten eri neuvotteluiden yhteydessä, mutta tämä Suursaarihan täällä oli Neuvostoliiton näkökulmasta tärkein, jonne olisi haluttu laivasto- ja ilmavoimien tukikohta. Tämä Neuvostoliitollahan oli ajatus työntää eteen tällaiset puolustusasemat ja sulkea sillä tavalla Suomenlahti ja vahvistaa sitten asemansa Itämeren alueen puolustuksessa ja käytännössä siis turvata sitten Leningradin kaupunkia paremmin. No sotilaallisessa mielessä Suomessa ymmärrettiin se, että näiden saarten osalta siihen kompromissiin olisi ehkä ollutkin valmiutta. Mannerheimhan oli jo aikaisemmin esittänyt sen, että mitä näihin Neuvostoliiton tukikohtatoiveisiin ja muuhun tulee, niin että Suomen kannattaisi niihin suostua, koska näiden saarten puolustaminen suurvaltasodassa olisi Suomelle vähintäänkin vaikeaa ja todennäköisesti mahdotonta. Kalastajasaarento
on Niemimaa Petsamon suunnalla ja tällainen hyvin saarenomainen niemimaa, kuten tästä oikeanpuoleisesta kartasta näette. Siellä Tarton rauha oli kulkenut sillä tavalla, että osa tästä kalastajasaarennosta kuului Suomelle ja pääosa siitä sitten puolestaan Neuvostoliitolle. Täällä Neuvostoliitto sitten oli halukas korjaamaan rajan ikään kuin maantieteellisesti luonnollisemmaksi. Valtavaa sotilaallista merkitystä tai muuta vastaavaa tällä ei Suomen näkökulmastakaan ollut. Ja pitää muistaa se, että Neuvostoliittohan tarjosi Suomelle sitten näistä maavaihdoista niin kuin alueita Itä-Karjalan suunnalta ja näennäisen avokätisesti itse asiassa kaksinkertaisen määrän maata maapinta-alaan nähden kuin mitä sitten oli itse vaatimassa. Mutta sitten sellainen, mikä oli aivan mahdoton Suomen näkökulmasta, niin Neuvostoliitto vaati Hangon vuokrausta ja Hankoniemeltä viereltä Lappohjan aluetta vuokralle 30 vuodeksi. Tämä nojasi nimenomaan Neuvostoliiton näkökulmasta juuri tuohon edellä mainittuun ajatuksen siitä, että voitiin sitten niin kuin sulkea tämä Suomenlahti sodan alkaessa, jos tällainen sota tulee, laivaston ja ilmavoimien tukikohtien ja tykistön sijoittamisen avulla, eli käytännössä tämän Pietarin eli Leningradin sitten puolustuksen etulinjaa. Ja tähän kytkeytyi sitten ne vaatimukset, mitä oltiin myöskin Virolle esitetty. Neuvostoliittohan tuonne Rapakon toiselle puolelle sitten myöskin tukikohtia perusti ja joukkoja siirsi. Mutta Suomen näkökulmasta tämä tällainen, että neuvostojoukko oltaisiin päästetty Hankoon, niin tämähän oli sellainen niin kuin pyövelin kirves Suomineidon pään yllä. Helsinki vähän yli 100 kilometrin päässä Hangosta. Sinne selustaan vahvan sotilastukikohdan perustaminen. Aivan mahdoton ajatus Suomen näkökulmasta, koska yhdessä tämän Karjalan-kannaksen rajakorjauksien kanssa, niin tämä olisi siirtänyt Suomen sotilaallisen turvallisuuden täysin itänaapuriin hyvän tahdon varaan. Tämä Hangon vuokraus, tämä oli sellainen, että vaikka sillä Karjalan-kannaksella Neuvostoliiton näkökulmasta Suomi oli valmis taipumaan vain vähän, ja käytännössä vastasi vain siihen hommaan, että raja kulkee aivan liian lähellä Pietarin kaupunkia, niin tämä Hankoniemen osalta tähän suomalaiset eivät voineet suostua. Tämä oli poliittisesti mahdoton vaatimus Suomen johdon näkökulmasta, mutta myöskin turvallisuuden näkökulmasta kestämätön ajatus. No, näitä rajatarkistuksia sitten puolin ja toisin ehdoteltiin ja neuvotteluiden toinen kierros käytiin sitten marraskuussa. Nämä marraskuun neuvotteluiden kolmas kierros sitten käytiin 9. päivä ja suomalaiset kuvasivat näitä neuvotteluita hyvässä hengessä käydyiksi ja ne päättyivät, mutta niiden päättämisestä ei sovittu mitään. Suomalaiset ajattelivat, että neuvottelut eivät ole katkenneet ja kun 4 päivän ei sitten mitään tapahtunut, niin Suomen delegaatio poistui 13. päivä marraskuuta Neuvostoliitosta ja oli sillä tilanne se, että eikä nämä neuvottelut tästä nyt sitten jatku ja voi sanoa, että jännityksen rentoutumisesta kertoo myöskin se, että paikoin Itä-Suomesta evakuoitua väestöä sen sallittiin palata koteihinsa. Tosin sodan valmisteluthan jatkuivat Suomessa, puolustusvalmiutta kohotettiin ja isoja kaupunkeja oltiin evakuoitu ja niin edelleen. Vilkaistapa hiukan nopeasti pari otsikkoa, mitkä sitten kuvaavat sitä, että miten tässä tilanteessa sitten Suomessa asiasta uutisoitiin. 13. päivä, kun neuvotteluita ei ollut 4 päivään käyty, toki muistamme sen, että sanomalehdet pienellä viivellä painetaan, niin Helsingin Sanomissa sitten kysymys siitä, että keskeytyvätkö Suomen ja Venäjän neuvottelut. Ja julkisuudessa oli tiedossa, että Suomi ei voi tehdä uusia myönnytyksiä, ei voi suostua. Ja väläyteltiin sitten, että palaako valtuuskunta sitten takaisin Helsinkiin. No näinhän siinä sitten kävi tuo 13. päivä, jolloin tämä lehti ilmestyi, oli päivä, jolloin valtuuskunta lähti takaisin. Tämä neuvotteluiden hiljeneminen herätti kummastuksia myöskin maailmanlaajuisesti. Kansainvälinen lehdistökin spekuloi, että mitä ihmettä nyt Venäjä oikein aikoo. Marraskuun alussahan Yhdysvallat oli toppuutellut ja länsivallat yleisemminkin Neuvostoliiton uhkailuja
ja kritisoineet sitä, että Suomen osalta uhkaillaan ja vihjaillaan sodalla, mutta sitten puhutaan rauhan kielellä, mitä tulee Keski-Euroopan konfliktiin. Ja tämä neuvotteluiden hiljeneminen, tämä kummastutti ja hämmästytti myös ulkomailla, siis mitään virallista päätöstä neuvotteluiden katkaisusta ei ollut tullut tai neuvottelut eivät olleet katkenneet, vaan uudesta kierroksesta ei ollut sovittu, neuvotteluiden lopettamisesta ei oltu sovittu. Ja kolmannen kerran sitten Suomen neuvottelijat palasivat Moskovasta. Heitähän neuvotteluvaltuuskuntaa johtivat sitten Väinö Tanner ja Paasikivi. Ja nämä kuvasivat sitten tilannetta siinä, että nyt ollaan tuntemattomalla alueella, että ei ole sovittu neuvotteluiden jatkamisesta, ei ole sovittu siitä, että ne keskeytetään. Ja Paasikivi alleviivasi sitten sitä, että Neuvostoliiton kanssa on tosiaan tehty hyökkäämättömyyssopimus, rajasta on sovittu Tarton rauhan kanssa, joten ei tässä nyt mitään, että olennaiset asiat on määritelty ja jos uudenlaisia järjestelyitä ei saada sovittua, vanhat ovat voimassa ja kertovat, että neuvottelut eivät ole huonontaneet eivätkä parantaneet tilannetta. Samalla myöskin korostettiin sitä, että nämä korotettu puolustusvalmius, Suomessahan oltiin toimeenpantu tosiasiallinen liikekannallepano ja valmistauduttiin siihen, että mitä tehdään, jos pahin toteutuu, niin että tällaista voidaan tarvittaessa sitten jatkaa, kuinka kauan vain tarpeen on. 3 neuvottelukierroksen aikana, toisin kuin baltit, suomalaiset olivat osoittaneet järkähtämättömyyttä, eivätkä olleet valmiita taipumaan Neuvostoliiton vaatimuksiin, jotka olisivat vaarantaneet Suomen valtiollisen itsenäisyyden ja puolueettomuuden sekä edellytykset sotilaalliselle puolustautumiselle. Stalinin Neuvostoliitto valmistautuikin sitten siihen, mistä Molotov oli kirjoittanut marraskuun 3. päivä Pravda-lehdessä ja mistä oltiin myöskin Izvestia-lehden pääkirjoituksessa kirjoitettu. Siihen, että jos neuvotteluilla Moskova ei saa mitä haluaa, niin sitten se lähtee väkivalloin tarvittaessa ottamaan sen. Kiitoksia mielenkiinnosta. Laittakaa kanava seurantaan.